Erittäin tärkeä juttu. OAJ, ja itsekin olen olen saanut olla opettajan kouluttajana kauan niin entisessä elämässä, niin olen korostanut sitä ja korostamme sitä digitalisaation vahvaa mukaanottoa koulutukseen. Me ollaan siinä pahasti myöhässä, mutta siihen ei kannata pysähtyä eikä jäädä, vaan nyt pitää ottaa askeleita eteenpäin. Mä en usko siihen, että me pystytään niin laitekanta edellä koskaan etenemään sillä tavalla kuin pitäisi, vaan nimenomaan omaa kaivaa sen maailman mahdollisuudet siihen oppimisen edistämiseen ja monimuotoistamiseen ja myöskin yksilöllistämiseen. Se on työelämää jatkossa ja koulun pitää antaa siihen valmiudet. Digitalisaation ymmärtäminen ja haltuunotto on ihan yksi jo nyt keskeisistä kansalaistaidoista kaikille suomalaisille.